Nyt tehdään ihanat kreikkalaiset kikhernefritterit. Jos haluat täyttävät kasvispihvit ihanalla minttu-lime-jogurttikastikkeella, niin tsekkaa tää. Nämä kreikkalaisista kikhernefrittereistä inspiksensä saaneet kasvispihvit pitää tosi hyvin nälkää ja on täynnä makua. Näiden tekemiseen et tarvii mitään kummallisempia välineitä, haarukan ja kulhon, ja siellä me vaan muusataan kaikki kikherneet, ensin puolet, jotta ne murskaantuu helpommin, sen jälkeen loput sekaan ja tehdään sama. Näihin pihveihin tulee myös paljon yrttejä tuomaan väriä ja makua, ja tässä Iman näyttää teille, miten kannattaa pilkkoa iso määrä yrttejä kerralla, eli taita ne tolleen kasaan 2 tai 3 kertaan ja sen jälkeen hienonna, niin saat paljon nopeammin tuollaista tasalaatusta silppua aikaiseksi. Sitten punasipulit ja yrtit kikherneiden joukkoon, sen jälkeen vähän jauhoja, kananmuna ja mausteet sekaan. Tänne tuli paprikaa ja juustokuminaa ja suolaa. Sekoitellaan taas haarukalla tommoseksi taikinamassaksi ja sen jälkeen me vielä leivitetään ne jauhoissa. Eli otetaan taikinapallo käteen, painellaan pihviksi ja sitten pyöräytetään tuossa jauhoissa, laitetaan sivuun odottamaan ja sen jälkeen paistetaan kaikki kerralla oliiviöljyssä. Sä haluat saada niihin tommosen aivan ihanan kullanruskean pinnan. Pihvien kylkeen me oltiin tehty tämmönen ihana lime-jogurttikastike. Tossa Iman näyttää, miten noi lehdet saa mintun varsista parhaiten pois. Ja taas tommonen pieni mytty ja hienonnetaan. Kulhoon siis laitetaan vaan hienonnetut yrtit, limen kuoriraaste ja mehu. Mehu kannattaa puristaa tolleen haarukan avulla, eli haarukka keskelle ja sitten väännetään. Sen lisäksi tonne meni vähän suolaa, rastettua valkosipulia ja sitten ihan turkkilaista tai kreikkalaista jogurttia sekoitellaan kulhossa. Sitten vaan kaikkea lautaselle ja syöt joko käsin noi pihvit tai haarukalla, dippaillaan tuohon ihanan kastikkeeseen.